Moi kaikille katsojille, täällä on Arsenal Channel pitkästä aikauden B-Star video parissa, kun mä viime YouTube-tiedoksessa lupasin, niin mä teen seuraava B-Star video, eli esittelen ton yhden pop trackskin, eli tän, jonka mä sain siinä siitä viime viikonlopun B-Starin synttäri-eventistä, silloin tämän viikon maanantaina. Se voi näyttää se kuvakaupaksi, mutta nyt näytän se tosta ja nyt ei muuta kuin lähdetään testaamaan tää biisiä, joten nähdään seuraavassa klipissä. On nyt tää tähtee Miss Jackson testi ja nyt mä otan ton mikin tosta pois päätä, niin nähdään kohta, kun sitten se kuuluu paremmin se biisin ääni ja mä nopautan se ja high pitch out tai tuu tekemään rukousvaatimus tälle videolle. Eli tähän väliin pieni muutos, että tää on eri biisi, eli tää Justin Bieberin Love Yourself, tää biisi on mun testaa tällä tracksin, joten ei muuta kuvaa, let's go. All the times that you ain't on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness. You think I'm crying on my own, well I am. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care but don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. But I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. For all the times that you made me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all. I never felt so low when I was grown up. Was I a fool to let you break down my walls? Cause if you like the way you look that much, oh baby you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. No niin, siinä oli se Justin Bieberin Love Yourself -biisi läpäistynyt tuolla uudella trackskinillä, eli tällä näin. Semmonen biisi oli. Nyt mä tätä enempää soita, eli jos... Ja täällä on alkanut tämmönen Heistar eventti myöskin, mä... Showcase on teille tämmönen lelleen nopeasti, ja täällä on nää price, mitä tästä saa tämmösiä perus... Pidän tän tässä tän Beastar, ettei tuu mitään tekijänoikeusvaatimusta mun videolle. Koska en tiedä, että niin Beastar kaikki Beaston tekijänoikeussuojattuja, jonka mä oon sanonut jo tosi monta Beastar videota sitten. Ja tosiaankin, jos tykkäsit tässä videossa, niin heitkää ihmiselle videolle tykkäys, jos olisi sen arvoinen video katsoa. Ja tosiaankin, pistäkää se mun kanava ihmeessä tilaukseen, jos olette uusia tai ette ole jostain syystä sitä tilannut, kun siellä on tilaajia 10 jotain %, eikä 11%. Ja suomalaiset on noussut 20%, se on hyvä juttu. Joten ei muuta kuin vaan lisää niitä suomalaisia sinne kanavalla. Jos päästäisiin vaikka 50% esimerkiksi, niin se on ihan sairaan hyvä. Niin kuolit kontenttia siis. Ja tosiaankin ottakaa se mun ne mun somet seurantaa myöskin tämän videon kuvauksesta, eli kaikki Twitchi, Twitteri, Instagrami, Snappi ja Discord-servulle liittykää. Onko niin TikTokkin, ottakaa seurantaa, se unohtu mainita. Joo. Ja sieltä on tosiaankin tullut nää kaikki mun maan TikTok versioon laittanut tänne shortseen tänne mun kanavalle niistä tiedotuksista aina, jos olette ihmetellyt. Ja tosiaankin ei mulla tässä mitään enempää hyötettävämpää oo, joten kiitos kun katsoitte ja nähdään ensi videossa, se on siiasti, moro!